Ja Emmi lyö sinne kopparien eteen ja siirtyy kärkeen. Häntä saattelemaan numero 6 Mariana Keltto. Ja komea lyönti sinne kolmoskopparin eteen. Näin ykkös-kakkostilanteella jatketaan. Ja mailan varteen tulee numero 7 Iida Seppälä. Ja komea kääntö sinne kakkospuolelle kopparin eteen ja näin on Emmi jo kolmosella. Sitten nosto sinne koppareille ja pallo pudotetaan alas. Näin ajo lähtö on tosiasia ja sitä on tulossa purkamaan numero 8 Nina Adler. Ja hyvä yleisö. No jo. Ensimmäinen lyönti Ilonalle kopiksi. Ei vieläkään. Minkälainen maino? Sitten samaan paikkaan Maitse, mutta edelleen pesillään. Ja sitten syntyy hutilyönti ja tuloksena on 2 paloa. Takapesä kuitenkin täynnä ja mailan varressa 9 Suvi Huhtanen. Suvi koppilyöntä pudotetaan, näin ajolla jatketaan. Ja tässä kohtaa Seinäjoki ottaa aika lisää. Aamulla on semmoista. Anna mullekin. Kauanko ne meinaakin? No niin, aikalisä on käytetty ja ajo lähtö 2 palolla ja sitä purkamaan numero 10 Anni Laakso ja hyvä yleisö. Teidän vuoro. Ja Anni lyö keskeltä kenttää pallon aina takakentällä asti ja näin Mariana tuo 3. juoksun. Sitten pallo ylös, se otetaan kopiksi näin, eteen jälkeen haavoittuu. Ja tyhjälle kentälle pyrkimään. Numero 1, Paula Siuruanen, joka pääsee väärällä. Ykkösellä häntä saattelemaan 2, Anu-Liisa Rautakorpi. Minkälaisen kaaripallon? Jäti, tällä lyhyeksi ja lyönteettä sitä ei aivan koppari saanut kopiksi. Ja näin on Paula Kakkosen. Ja sitten kääntö kakkospuolelle kopparin eteen, näin ykkös-kakkostilanteella mennään. Mailan varteen 3, Krista Tyynelä. Syöttö oli väärä.
Ei, nyt kaaripalloja. Ja Kristan tarkkaakin tarkempi välilyönti sinne, ja näin on Paula kolmosella. Ja sitten pallo väliin, ja sieltä hän Paula karkaa ja tuo Seinäjoen 4. juoksuun. Lyöjänä Krista, ja jälleen piisaa lyödä. Etutilanne ja mailan varressa on 4, Elisa Järvenpää. Ja lyötti sinne kakkoskopparille asti, etenijät kuitenkin edelleen lähtöpesillään. Ja lyönti uudestaan samaan paikkaan, ja tällä kertaa etenijät liikkuvat, ja näin syntyy ajolähtö. 2 pallolla, ja sitä on tulossa purkamaan Jokeri 11, Noora Harju. Ja lyönti sinne polttolinjaan, ja sieltä se kääntyy aina takakentälle asti, ja näin Jussit siirtyy 5-1 johtoon. Kahdestaan peliä, niin vaan nää lyöttää tuolla. Ylihän tää meni. Vähän saa nyt istua. Ja viimeisen lyönnin Noora nostaa ylös, näin etenijät haavoittuvat, ja tyhjälle kentälle lähdetään jälleen numero 5, Emmi Laine. Molempia. Et sä enää ihan muista. Ensimmäinen lyönti kopparille kopiksi. Toinen lyönti kakkospuolelle, ja se jää väliin. Näin on Emmi ykkösellä häntä saattelemaan 6, Mariana Keltto. Ensimmäinen lyönti kakkospuolelle kopiksi. Toinen lyönti menee aina kolmoskopparille asti. Etenijät kuitenkin pesi. Pitääkö laittaa huppu päähän? Tämä lyönti haettiin kopiksi, näin tyhjälle kentälle pyrkimään. Jokeri 12, Kaisa-Leena Rautakorpi. Puoli metriä laittomaksi, eikä aivan osunut kiinniottajan räpylä. Sitten uudestaan samaan paikkaan, ja tällä lyönnillä Kaisa-Leena ykkösellä. Ja häntä saattelemaan numero 7, Iida Seppänen. Ja näin